missä majailee, mistä saapuu röllipeikko, metsien mies hakusessa. Metsien mies koittaa löytää itse. Onko metsien miestä kaivattu? Metsien mies saapuu luokseen tarpeitanne tyydyttäen tilanteen mukaan. Tarvittaessa käytössämme yhteistyökumppaneina Steel -moottorisaha, joka toimii kohtuullisen moitteettomasti, kun muistaa, että tämä ei ole partner, vaan tämä vaatii alakautta käynnistäminen. Säpinää, säpinää! Mutta kuten näette, nöyrämieli vaatii asialliset turvavarusteet pihapuiden kaadossa. Silmikkosuoja on tarpeen. Kaatovänkä tarvittaessa. Vara, ei venettä kaara. Stalppeni tarvittaessa. Ottakaa yhteyttä. Kaadamme pihapuita hopeapajuista, männyistä, kuusista, koivuista alkaen. Ja tarvittaessa tervehdimme hyvinkin uljaasti perieurooppalaiseen roomalaiseen tapaan. Tätä vastaavaa palvelua ette löydä Euroopasta. Ainutlaatuinen kokemus. Tilatkaa tamperelainen puutarhuri talonmies palveluksessanne, joka toimii vanhassa suojeluskuntahengessä.